Kuvakseen. Hei, ja tervetuloa uuden videon pariin. Meillä oli jo 2 videoa sitten puhetta, että voisi tehdä semmoisen kisapäivitysjutun, että miten nyt preppi edennyt. Tällä nyt me ollaan oikeasti 5 weeks out, eli 5 viikkoa kisoihin. Nyt voitaisiin tehdä vähän preppipäivitystä, näyttää vähän kondista, fiiliksiä, kertoa vähän niitä näitä. Sitten mä ajattelin, että me voitaisiin käydä ruokakaupassa, katsoa mitä mun ruokaostoksiin kuuluu tällä hetkellä nyt kisadiettiin, koska siellä on kaiken näköistä ihmeellistä. Mut ihan ensteksi, oho, mitäs siinä on? Mä tilasin aika ison kasan vaatteita Bodycomille meidän asiakkaille, hupparia, teepaitaa. Ja sit uutena juttuna mä tilasin sortseja. Mä en oo siis kerännyt näitä vielä käymään läpi. Ja sitten ihan ekstrana semmosena kirsikkana kakun päälle, niin täällä saattaa olla naisille semmoista kollarisettiä myös. Mut niitä mä en oo vielä päässyt kaivelemaan. Nää tuli siis eilen, mutta mulla on oikeasti niin kiire, että mä en oo kerännyt näitä purkaa. Mä kävin tänään just podcastia äänittämässä ton Sihvosen Mikan kanssa ja Kasiva. Ja mä en tiedä milloin se tulee. Puhuttiin vähän kisapreppaamisesta ja yleisimmistä virheistä, mitä kisaprepeillä näkee tai voi tapahtua sekä valmennettavana että valmentajana, kun näitä hommia tekee. Tiedättekö te, mitä muuta tässä on tapahtunut? Mä menin naimisiin eilen. Eli me mentiin naimisiin Joonan kanssa. Nyt on Mr. and Mrs. Kalek. Mikkä voi laittaa tähän screenille poppaa vähän hääkuvia. Eli me mentiin naimisiin ja nyt molemmat ollaan kisadietillä Oonan kanssa, niin me ei sen suuremmin niitä nyt juhlitaan. Juhlitaan vähän silleen suvun kesken, käydään syömässä ja ollaan yhdessä, mutta kun Oonan kisakausi päättyy, me lennetään Jenkkeihin Vegasiin, siellä on olympiakisat, Oona kisaa siellä amatööripuolella, niin me mennään sinne ja Oonan kisakausi päättyy vasta siellä ja me mennään aika hyvällä porukalla sinne Vegasiin. Mikke, minä, Simo ja meidän vaimot. Pienellä tiiviillä porukalla sitten, kun Oonan kisakausi päättyy, niin mennään siellä juhlimaan meidän häitä ja sitten me tulee vähän niinku honeymoon siinä samalla. Mennään Vegasin jälkeen Kaliforniaa, Los Angelesiin, sinne kattoo vähän Hollywoodia ja Disneylandia ja Universal Studios ja mitä kaikkea siellä nyt onkaan, niin mä innolla ootan kyllä mitä tää syksy tuo tullessaan. Sitten mä vähän niinku, ei nyt brändätty uusiksi, mutta mä keksin tämmösen niinku nimen meidän vaatteelle, joka on Bodycom Athletics. Se olisi vähän niinku se vaate. Ja mua vähän harmitti sen jälkeen, kun mä olin tilannut nää, lähettänyt jo tehtaalle tuotantoon. Sitten mä yhtenä iltana vaan pyörin sängyssä ja mietin, että mistä mä oon kuullut ton Athletics. Niin mullahan on Liftan tanktoppi nyt, PR-lähetys Liftalta, eli tarkoittaa, ei tarvi mainostaa. Tosi hyvä tanktoppi. Mut joo, niillä on yhdessä niiden paidassa lukee Lifta Athletics. Nyt mä aloin miettiä, että matkinkohan mä niitä, kun mäkin sanoin nyt niinku Bodycom Athletics. No, katsotaan, onko tää jäädäkseen, vai keksinkö mä jonkun toisen nimen siihen. Tarkoitus olisi siis vähän noita vaatteitakin duunailla sitten. Ainakin nyt alkuunsa meidän valmennettaville ja ehkä jossain kohtaa ihan yleiseen myyntiin, mutta katsotaan sitä joskus tuonnempana. Täällä on lisää teepaitaa. Niitä on toistaiseksi nyt mustana ja tommosena happopestynä harmaana. Toi harmaa on siis ihan sikakiva väri. No toi on semmonen niinku aika harvinainen väri. Harvassa vaatteessa on toi väri. Mut sitten myös kun mun kollegalla Jessellä siellä on semmosia koiria, joilla on pitkä valkoinen turkki, niin, tai koirankarvoja lähtee ja kissakarvoja, niin tossa ei näy eläinkarvat. Niin se on oikein hyvä. Nämä näyttää, wow. Tää itse asiassa näyttää nyt tosi hyvältä. Nämä on siis naisille tarkoitettu ja siinä on kropattua toppia ja XS. Tämä tuun avaamaan. Oona saa sovittaa, kun Oona on katsomassa koiran pentua tällä hetkellä Maisaa. Meille tulee ensi viikolla perheen lisäystä ja tulee koira. Ja nyt me ollaan naimisissa ja nyt tulee koiraa ja mitä seuraavaksi? Lapsia? Joo, niin lapsia tulossa. Tää on ihan siistin näköinen, ainakin tälleen paketissa kun on. Onpa pehmeä. Tää itse asiassa saattaa olla kyllä tosi jees. Tossa on BC, eli siis Bodycom. Onko se turhan iso logo? En tiedä, katsotaanko se Oonan päällä. Tää selässä on kans Bodycom Athletics. Täällä on jotain pölyä. Ja sitten tämmönen tosi iso huppu. Mut joo, mä nyt en pysty itse tätä sovittaa, kun Oona jo tässä. Sitten kollarit. Nää saattaa olla kyllä tosi kivat. Tämmönen paksu resori tässä ylhäällä. Täällä on Bodycom Athletics. Nää on siis tosi paksua pehmeätä kangasta. Vitsi nää on kivan tuntuiset. Niinku laadukkaan tuntuiset oikeesti. Mut se nyt on eri sitten, että miltä nää näyttää Oonan päällä. Se selviää, kun Oona tulee kotiin. Jos Oona tulee vielä sen verran ajoissa, että Mikki on tää kuvaamassa, niin sit me saadaan tähän videolle. Täällä on tullut hirveästi snappia, mä en oo kerännyt kattoon. Niin. Voi ei. Mikäs ne on? Hän on tulossa meille. Mä ajattelin, että se on ihan valkoinen. Niin mäkin. Siitä tulee valkoinen.
Sitten kun se kasvaa, se on toistaiseksi vielä tommonen vauvaturkki. Jännää. Ensi viikolla tulee koiranpentu. Ja sit me ollaan niinku 4 weeks out. Ja toivottavasti se ei liikaa vaikuta yöuniin. No, katsotaan. Se on sen ajan ongelma. Nyt mennään sinne kauppaan. Mä haluan ottaa täältä vaan uuden paidan nyt ja kokeilla, miltä tuntuu. Pitäisi olla vähän laadukkaampi toi printti vielä. Tiedättekö te, mitä mä tilasin? Te ette ikinä arvaa. Shaboom! Kattokaa näitä. Ja vilkkua, tuolla on tommonen vesipisara. Pokemon aidot Crocsit. Tämä oli ihan hiton vaikea saada, koska Crocsilla tuli vaan yksi erä näitä Pokemoneja. Mä joudun nyt loppupeleissä eBaystä tilaamaan ja maksoin näistä ihan helkkaristi. Tai no siis 130, mutta se on Crocseista aika paljon. Nämä on nyt mun ykköset kyllä, varsinkin tällä kesällä. On tykit. Onks toi Charizard ja sit onks toi se Vartoise jopa nimeltä? Se on Blastoise. Blastoise. Onks Vartoise joku sen pikkuveli? On se Blastoise. Mä ois varmaan pitänyt se tietää. Tää on tällä erää vetokori. Yleensä mulla on kantokori. Sitä saa pientä lisäkulutusta. Ei niitti lähde liikaa laskea prepin piikkiin. Eli semmonen tiedostamaton kulutus, kun ei ikinä enää kanna koria, koska on mukamas liian väsynyt. En ole. Ihan first and foremost, purkkivalkuaiset. Tää on äärimmäisen helppo, kätevä tapa lisätä proteiinin saantiin. Mä teen tästä munakkaan aamulla sekä puuron sekaan proteiinin lisänä sekoitan. Ja nämä valkuaista on 30 valkuaista mun mielestä purkissa. Tää on about saman hintaista tai jopa inasen halvempi, kun että ostaa paketista ja erottelee. Ja se joudut vielä heittää ne keltuaiset yleensä pois, jossa tulee hävikkiä. Ellet sä syötä koiralle tai kumppanille, joka syö keltuaisia enemmän. Mutta joo, seuraava, ei päästy pitkälle. Omega-kananmunat. Nämä on syödetty vähän paremmalla ruualla. Mun mielestä täällä jossain lukeekin, että tarjoamalla kanoille erikoisrehua, joka sieltää pellavaöljyä. Mutta joo, näissä on siis parempi rasvahappoprofiili käytännössä, eli terveellisempää rasvaa tässä omega-kananmunissa, niin suosittelen näitä. Sitten semmonen, mikä mulla ei ole tällä hetkellä ruokavaliossa, mutta ihan vinkkinä jengille, jotka käyttää leivän päällä levitettä, haluaa vähän keventää, koska yleensä margariinissa on aika paljon rasvaa, siis kaloreita. Itse asiassa tää ei olisi ollut se light-versio. Täällä ei oo sitä light-versiota, mutta on olemassa semmonen siis Philadelphia Light ja myös tää yrttiversio siitä, missä on joku 100 kaloria 100. Niin se on aika hyvä semmonen levite leivän päälle korvaamaan margariinin. 5% sulatejuusto. Mä heitän yhden siivun tätä munakkaan sekaan, niin siitä tulee aika very good, pelkkää proteiinia. No pikkusen rasvaa, mutta tää myös siis leivän päällä äärimmäisen hyvä, jos haluaa vähentää kalorin saantia. Esimerkiksi dietillä justiinsa, niin normijuustossa on ihan hitosti niin rasvaa, aika kaloreita. Tuo laittilevite plus laittijuusto, se on aika hyvä tapa säästää kaloreita. Ja jos sä et oo sulatejuuston kaveri, tykkäät normijuustosta, niin tää kepeä kadetti on 5% höylällä vedettävä. Ja tässä ei ole semmoista voimakasta makua, mitä esimerkiksi Polarin juustossa, niin suosittelen kepeätä kadettia. Se on hyvä protskulähde. Sitten meillä on banaani. Se nyt ei kaipaa sen suurempia esittelyjä. Me kaikki tiedetään, mikä banaani on, mutta otetaan pari näitä. Nämä tulee mulle puuroon ja kanariisiin. Aika härski kombo heittää kanariisiin, mutta se on oikeasti tosi hyvää. Älkää tuomitko, ellette ole kokeillut. Sitten meillä on seuraavaksi pinaatti, lehtivihreätä. Ja tää on oikeasti tosi hyvä rehu, koska pinaatti se ei maistu oikeastaan miltään. Ja mä silpun sen esimerkiksi kanariisin sekaan nyt, niin se on tosi hyvä rehu, se on tosi terveellinen rehu, paljon parempi kuin joku peruskurkku, mikä ei sisällä yhtään mitään ravinteita. Tai jos haluaa vielä vähän huomaamattomampaa, niin tää babypinaatti, tää on tosi taas ohutta, mutta käytännössä sama, kun tää peruspinaatti on vähän paksumpaa. Suoliston toiminnalle, mitä mä jo aikaisemmalla ruokavideolla on näyttänyt, niin mä oon löytänyt tämmöisen uuden bangerin, valkosipuli hapankaali. Eli hapankaali, mutta tässä on valkosipuli mausteena, niin tää on ihan pirun hyvä niin kuin jo maultaan heittää, no vaikka just sen sakelin kanariisin sekaan tai mitä syötkään. Äärimmäisen hyvä suoliston hyvinvoinnille ja äärimmäisen hyvä rehu ja hyvän makuinen. Peruskana, mitä mä syön, on Kariniemen kananpojan maustamaton filee suikale. Hyvin tylsä perus, mutta toimii. Jos jaksais nähdä efforttia, niin mä ostaisin jonkun tämmösen pintamaustetun sisäfileen, heittäisin grillille. Se on tosi jees. Mutta jauheliha on ollut tosi vaikea nyt saada. Mä veikkaan, että täällä ei ole jauhelihaa, joten sitä saa lihatiskiltä. Se on joku 17 € kilo, mutta mulla ei mene sitä paljon ruokavaliossa. 300-400 grammaa. Yes. Tiesittekö? Kaupoissa on myös mikro, ainakin supermarketeissa, se pystyy lämmittämään ruokaa. Arvatkaa paljon tässä on kaloreita 100. Mä voin kertoa 18 kaloria. Ilman lisättyä sokeria, ja tää maistuu ihan perus amerikkalaiselle kurkkusalaatille. Mä en tiedä, miksi pitää olla amerikkalainen. Ihan kurkkusalaatilta maistuu. Se on tälleen dietille varsinkin tuohon ruoan päälle tosi jees. Sitten me päästään ananaksiin. Jos sanot, että sä et tykkää ananaksesta, tai varsinkaan purkkiananaksesta, niin sä oot todennäköisesti syönyt halvinta purkkiananasta, mitä sä löydät. Mutta jos sä pikkusen satsaat enemmän, esimerkiksi tähän Dolen
Tropical Gold, tai tässä löytyy samaa tämmöisissä 70 gramman annoksissa, niin tää on aivan eri luokkaa, eri laatua, eri makua ananasta kuin mitä toi. Yksi tämmönen on puolikas ananaspurkki, tai siitä saa helposti, jos haluaa 70 grammaa just niinku yhteen annokseen. Sitten me ei päästä pitkälle. Mun tulee tosi usein kyselyä pähkinävoista. Mikä on se paras maapähkinävoi? Ensinnäkään älkää syökö maapähkinävoita, koska se on pahan makusta, mikä on täysin makuasia. Mantelivoi. Maistakaa ja hämmästykää. Se on äärimmäisen hyvää. Tota mä syön ennen, nykyään mä syön tota. Toi on itse asiassa mäkään puolet halvempikin. Joo, se on tosi kallis, mutta sitä kuluu tosi vähän. Sulla menee teelusikallina johonkin puuron sekaan. Siis ihan superhyvää. Toinen itse asiassa bangeri on kanssa toi cashew-tahna, mutta tällä hetkellä mä oon mantelivoi miehiä, joten lämmin suositus jokaiselle. Mun mielestä noita saa vaan ehkä K-ketjusta tällä hetkellä. Mun mielestä S-ryhmällä ei oo noita mantelivoita nyt. Siitä tietää, että on dietillä. Mä alkaa hivistelemaan mausteiden kanssa. Mutta ei ihan oikeasti siis puurosta saa niin saakelin hyvää, kun sinne vaan heittää vähän mausteita. Pikkusen kardemummaa, pikkusen kanelia ja kolmantena on pikkusen piparkakkumaustetta. Tässä on kultainen trio täydelliseen puuroon. Koska me ollaan molemmat Oonan kanssa dietillä ja me käytetään molemmat näitä, niin sitä kuluu jonkin verran, vaikka niitä ei per annos paljoa mene. Siis mä oon ollut vannoutunut Felixin syöjä. Mä oon siirtynyt tähän, koska tää on ihan paremman makusta. Siis kokeile, hämmästy. 40 kaloria sadassa, se on aika paljon parempi kuin jos otetaan ihan perushyllystä, niin tää on joku 112, ei 102, joo. Äärimmäisen hyvä kreikkalainen luonnonjogurtti on tää Acidophilus plus bifidobakteereita sisältävä rasvaton kreikkalainen luonnonjogurtti. 40 kaloria sadassa. Tää ei oo mitenkään älyttömän kallis ja tää sopii vähän niinku kaiken kanssa yhteen. Siis mä oon vähän funtsinut, että mun tekis mieli kokeilla. Täällä löytyy sekä mustikka että vaniljakesoja, raijuustoa. Miltä ne maistuu, koska valmennettava suositteli vaniljaa ihan niinku maasta taivaisiin. Terveisiä Nikolle. No on Oonakin joskus sitä syönyt, mutta se näyttää tosi hyvältä. Sitten mun go-to-rehut, mitkä mä työnnän munakkaaseen. Laiskana miehenä valmiiksi pilkotut pakastesipulikuutiot ja toinen äärimmäisen helppo, hyvä, valmiiksi pilkotut vihreät pavut. Jos dietillä haluaisi herkutella, miksei muutenkin. Kaikki tietää perus mummon maalaisranskan perunat, niin niissä on 3 rasvaa. Nämä on siis maultaan paljon parempia maustetut tikkuperunat. Nää ei kaipaa mitään lisämaustetta, näissäkin on 3,5 rasvaa. Ja nää on 94% perunaa. No mummon on vissi 97. Mut anyhow, nääkin on tosi jees heittää fryeriin vaan tollasenaan. Mut en ota niitä nyt, koska en prepillä viittii niitä syyä. Siis mun tekis ihan sikana kuvaksi. Kerrotaan nyt kamerat. Mun tekis ihan sikana mieli kokeilla sekä salted caramel, että tämmönen almondin almond cake, eli mandel ruotsiksi. Tekis mieli siis kokeilla, kun nää on gluteenittomia, mut nyt ei taaskaan prepillä tämmösiä kokeilla. No jotain uusia, niin täytyy ehdottomasti sit maistaa, kun on niille varaa. Mä olin ennen vannoutunut ananasjaffan juoja, kunnes tuli hedelmäpommi. Tää on parempi. Trust me, bro. Otetaan semmonen. Mitähän vielä? Mä voisin näyttää vielä tumman no sitä itse asiassa tarvii muutenkin ostaa, niin mä näytän sen. Se on äärimmäisen hyvän makunen sekä terveellinen rasvanlähde, mitä voi heittää puuron sekaan. Se tuo tosi hyvin makua sinne. Tietenkin mitä korkeampi prosentti, niin sen pahemman makusta. Mutta tää 86 on oikeasti tosi jees, kun tää ei ole maitopohjasta suklaata, vaan tää on niin kuin kaakaopohjasta. Ja kaakaopavut on olevinaan terveellisiä ja jonkin verran sisältää niin kuin hyviä rasvoja ja antioksidantteja. Ja tää olisi kyllä varmasti maultaan parempi toi 70%. Mutta otetaan tää nyt, koska ruokavaliossa lukee. Nyt meillä on kaikki, joten kassalle nähdään kotona. Let's go! Hei, vaimo. Sun äiti antoi mansikoita. Kato miten hyviä. No, kävikö sä kattoo Maisaa? Joo. Oliko se hyvä? Oli. Sillä oli vähän hassut kulmakarvat. Se oli niin hyvä, kun ensimmäisenä tälleen tuli vaan semmonen, jolla oli musta naama ja semmoiset kulmakarvat. Se näyttää vähän semmoiselta huolestuneelta. Sitten sun äiti oli vaan se, että onkohan toisia, joka tulee sitten teille. Sitten mä vaan, että no en mä tiedä vielä. Sitten se kasvattaja vaan laittoi viestin silleen, että Oonalle voisi tulla tai niin kuin meille sellaisen musta naama. Se oli söpöä. Sillä on semmoset huolestuneet kulmakarvat. Meillä tuli sulle vähän testiin nyt tämmösiä vaatteita. Mä oon kaivannut testaa, onko tää nyt X:ssä. Joo. Käypä laittaa nää päälle, niin katsotaan miltä näyttää.
aftermath. Me ollaan revitty auki noin kaikki, että saatiin pohjaa myöten katsottua missä on mitäkin. Niin. Mutta mä löysin shortsit, tässä on vähän eri kokoja. Mä nyt koitan näitä L-kokoisia. Nämä on ainakin ihan siistin näköiset. Tuossa on meidän logo, tuolla lukee Bodycom Athletics. Näyttää itse asiassa tosi siistiltä. Vitsi mä tykkään tästä, nyt tästä näkee. Eli tässä on niinku päällä tämmönen reikäverkkokangas ja tää sisällä on tämmönen tosi pehmeä. Laitetaan heti testiin. Mä oikein tykkäisin noista XLista vielä paremmin, mutta siis ei mun mielestä yhtään huono. On tosi joustavat, ainakin mukavan tuntuiset jalassa. Miltäs toi näyttää? Tuuppa tänne vähän nyt valoon tonne. Toi on nyt XS, että tossa löytyy vielä isompia kokoja. Miltä toi koko tuntuu? Nämä housut on aika tämmöiset niinku... Napakat. Joo. Mä ehkä henkilökohtaisesti itse tykkäisin taas vähän löysemmät. Entä ylä? Mä en tiedä, onko tää sit vähän liian iso? Joo. Puppu olisi ehkä kiva, että se on vähän isompi ehkä. Joo, se näytti isolta, mutta ei se kyllä tossa näytä enää isolta. Mut siitä sitten lähdetään työstämään. Mä lähdetään feedbackia tehtaalle, että okei, se pitää olla vyötäröstä tiukempi. Tää osa pitää olla syvempi. Enemmän tilaa reisiä, vähemmän tilaa alas. Tuo yläosa, niin siitä vähän lyhentää tuosta alhaalta hihan resoreita tiukemmalle. Sitten tää niskapätsi ei jatkoon. Mut toi edessä ei edes ole niin huonon näköinen kyllä tossa nyt. Naapurit viettii varmaan, mitä helvettiä täällä tapahtuu. Meikä riisuutuu ja alkaa heittää jotain mousteja täällä. Tää on varmaan ollut niin kuin helpoin preppi tähän mennessä. Muistan ekalla preppillä mä vannoin itse, että mä en ikinä enää tee kisapreppiä, mutta siis fakta on se, että se oli vaan toteutettu niin päin persettä ihan alun alkaen. Et se oli siis tuhoon tuomittu. Mä olin yli 8 weeks tai 10 weeks out. Siinä mietin, että niinku tekis mieli lopettaa leikin kesken. Et ei ollut hyvä ajankohta silloin, mutta siinä on niinku elämässä niin paljon muita muuttujia, oli erot ja kaikki ollut siinä ennen sitä. Verrataan tähän tilanteeseen, missä offi on pohjustettu tosi hyvin. Siellä on kaikki rutiinit ollut naulattuna paikoilleen. Ollut tosi helppo lähteä siitä diettaa. Sitten on valmentaja, joka on tosi iso auktoriteetti mulle. Pystyy 100% luottaa hänen sanaan ja suunnitelmaan. Mun ei tarvitse itse ressaa sitä yhtään. Nyt menty tosiaan tähän, meillä on 5 viikkoa kisoista nyt. Kondis näyttäisi ainakin mun silmää ja coachin mielestä olevan ihan ok aikataulussa. Ja silleen, että ei tää välttämättä edes niin prepiltä tunnu. Siis totta kai on päiviä, kun askel raahaa jonkin verran perässä ja jalat tuntuu superpainavilta, mutta silleen verrattuna, että miltä se on aikaisemmin tuntunut, ja tää tuntuu aika perusdiettaamiselta. Et voihan se olla asennekysymys ja semmoinen mentaliteetti, että tavallaan on tottunut siihen, mitä se kisapreppaaminen on ja tietää tavallaan, mitä voi siitä odottaa ja sitä kautta niin se ei tunnu sit niin shokilta, kun iskee se oikeasti preppi mode, zombie mode päälle, mutta on ollut tosi jees. Ja 5 viikon päästä kisataan, eli 4 viikkoa varmaan diettaamista ja vika viikkoa sitten semmoista, että laitetaan treenit jo pienemmälle ja ruokia ylöspäin, saadaan semmoista stressinestettä pois kropasta ja täydettyä lihaksia, jolloin sitten se luukki lavalla pitäisi olla ihan jees. Paino niin kuntoon nähen, jos mä vertaan edellisiin kisoihin, niin mä oon 3-4 kiloa painavempi nyt. Eli vois veikata, että joku 3-4 kiloa on voinut tulla lihasta tässä vuodessa, mikä on ihan kohtuu hyvä niin mun kohdalla, että mä oon siihen kanssa tosi tyytyväinen. Innolla ootan, mitä tulee, ja tuossa kun Oonakin on siellä kilpailemassa, me ollaan samoissa kisoissa nyt kisaamassa, niin jännä nähdä, miten se menee. Ja mun loppuu kisakausi siihen, mutta Oona jatkaa pari viikkoa siitä eteenpäin Ruotsissa ja pari viikkoa siitä eteenpäin sitten Vegasissa. Ja sinne päättyy hänen preppi ja siellä juhlitaan sitten meidän häitä ja kaikkea muutakin kivaa. Mulla tuli postissa tämmönen, mä oon Advanced Bodybuilding and Fitness Trainer Specialist, eli mä oon niin kuin edistynyt traineri nyt. Käytiin talven yli fitnessvalmentajakoulutus, niin onpa nyt yksi tommonen joku diplomista lisää. Tänne jonnekin pitäisi saada mahutettua nyt noin kaikki 7 pahvilaatikollista vaatteita. Mulla on tossa hylly, mikä on puoliksi täynnä. Mä en tiedä, mihin hitsiin mä tuun työntää sitten loput vaatteet. Se on sen ajan ongelma. Kattokaa muuten mun taustakuvaa. Eikö se ole aika täydellinen? Siinä on auto ja siellä on vaimo. Rouva Kalek. Aika ihmeellisen kuulosta, ei ole vielä tottunutkaan siihen. Mä rupean näpyttelemään nyt töitä. Tässä on jonkin verran raportteja ja treeniklippejä. Ja ihan siis nopea mainostus tähän väliin. Jos valmennus kiinnostaa meillä Bodycomilla, niin kannattaa laittaa pikkuhiljaa hakemusta. Meillä jonon häntä kulkee nyt jo syyskuussa ja paikat täyttyy nopea. Tää ei ole mikään semmonen mainos, että vain 5 paikkaa jäljellä, tulkaa nopeasti. Ja sitten todetaan kaikki, vaan jonot kulkee nyt syyskuussa. Eli jos kiinnostaa talven yli esimerkiksi olla valmennuksessa tai no miksei pidempään, niin laittakaa hakemusta tohon bodycom.fi, niin mä palaan sulle WhatsAppin puolella. Mut paketoidaan tää video. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti. Laita video toiveita, kommentteja. Ollaanko kunnon suhteen myöhässä vai ajoissa vai just on time kisoihin? Ei kai muuta ihmeellistä. Nähdään seuraavan videon parissa. Hei. Hei hei.